Tuskin Toronto voittaa tätä sarjaa. Tänään tulee turpa. Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Tällaista on olla Toronto Maple Leafs fani. What, you think that's funny? Se alkoi itellä yli 10 vuotta sitten siitä valkoisesta vaahteralehdestä, sinivalkoisista väreistä. Silloin oli James Reimer, Dion Phaneuf, Phil Kessel ja katsottiin, kun Toronto putosi Bostonille Game 7, johti 4-1, suli vielä 3. eräs ja siitä hetkestä eteenpäin joku osa mun sydäntä on vaan sykkinyt tosi kovaa Torontolle. Älkää kysykö miksi. Vuosien varrella tuli Auston Matthews, William Nylander, Mitch Marner, John Tavares. Oma uskova nousi ja nousi, että onhan näillä pelaajilla, tällä joukkueella vaan pakko voittaa se Stanley Cup joku vuosi. Mut sit tuli näitä playoff-sarjoja. Eka oli Washingtoni, sitten oli Bostoni pari kertaa. Kaikki playoffien ekalla kierroksella ja lähes aina ratkaisevassa 7 pelissä turpaa. Koronavuosina Columbukselle häviö, Montrealille häviö, 3-1 sarja johosta. Mä menetin tällöin mun hiuksetkin. Sitten Tampaa vastaan 2022, taas ekan kierroksen Game 7 turpaa. Joka vuosi, aina sama. Mutta viime vuonna me voitettiin Tampaa ja sit hävittiin Floridalle 4-0. Voi vittu. Mutta nyt on se aika taas. NHL Playoffien ensimmäinen kierros. Toronto vastaan Boston. Ja mä kuvasin mun reaktiot kaikkiin peleihin tässä sarjassa. Nauttikaa. Eka peli oli ainoa mitä en kerinyt kattoo, mutta Boston voitti 5-1. Ei mitään nähtävää. Ja sit mennään. No. Oliks toi boksi? Ei Jeesus McCabe. Ei oo todellista. Oikeesti. Jos tommosia jäähyjä tulee, niin ei oo mitään jakoa. Ja nuori Matthews! Ei, mä skippasin! Ja maalissa! Otin vaikas takapakkia, kun tuli veto. Ei. Ei oo todellista. Miten on vittu Pasternak noin vapautus keskellä? Oi, Marner. Ai ja, come on! Oli nähty. Ei elä oo korkee. No, God, please, no! Ei. Tavares. Come on! On se! 11 millin mies. Hetkonen! Et ota kiinni! Mitä? Et oo tosissas aivan tyhjä maali! Ja no, Matthews! Come on! On se! Vittu sä oot ylivoimainen jätkä. Häh? Kerro vaan! Älä mene sisään. Hei! Vittu lyö veskaria! Päin näköä, missä jäähy? Mitä se on tehnyt? Älä... Ei jumalauta! Siis... Kun niinku... McCabe. Ränni! Mä olin pakki! McCabe! Ei! Vielä! 7 sekuntia, ei kerkee enää. Se on siitä. Vittu on ihan jäätävä iso voitto. No niin, Toronto vastaan Boston. Toinen peli. Tulospiilosta taas herättiin. Ei jumalauta! Siis... Ei oo todellista. No penalties anymore. No! Hetkonen. Reeves antaa runtuu taas. Jauutta. Noni, Marner. Hieno! Come on! Mä oon vähän Marnerille antanut runtuun, mut nyt oli hyvä pelaus. Hieno syöttö! Ei, Marner! Oi. Olis ehkä voinut tehdä. Ei mene sisään. Mitäs täällä tapahtuu? Ei jumala. On kyllä aikamoista. Siis... Jotenkin itseluottamus lasketaan toka erän lopun jälkeen. Mulla on fiilis, että Boston voittaa tän pelin rehellisesti, mutta mä todella toivon, että mä oon väärässä. No niin.
Just näin, siis. Ai! Come on! Vittun iso. Siis Bertuzzi on ollut vähän kyllä, mitä se nyt sanoo, lammas tässä pelissä, mutta nyt oli iso maa. Ei oo totta! Ei oo totta! Oikeesti! Fuck you, kid. Älä maltti nyt, Raili. Mitä sä... Raili! Hetkonen, kaveri ihan kännys. Noniin. Viimeinen chanssi, Veskarikin lähti ja sit me menetään viivan päälle. Ei oo totta. Noniin. Aha, voiko elää vielä? Ei, ja... Mitä tää Bertuzzi tekee? Ihan marsu. Olipa rasittava peli oikeesti. Toronto vastaan Boston, 4. peli. Kotikentällä Boston johtaa 2-1. Nyt on pakko voittaa Torontolla. Ei, mitä ihmettä? Mitä ihmettä? No niin, maali. Juu. Vielä vaan. Vittu Marner, ylös sieltä nyt. Kaveri vaan itkee tuomarille. Peliä nyt! Joo niin. Tarviiks tää pelin loppuis kattoo? Siis ihan oikeesti, siis tää on ollut aivan kammottavaa. Marner! Mitä?! Sit kun ollaan 3-0 häviöllä, niin väännetään jotain tämmöstä movia. Hetkonen! Ei vitsi! Kato! Ei vedä ohi tosta Edmondson! Tavares! Ja Edmondson taas! Ei kantaa 5 Bostonilla. Eikä tässä muuta sanottavaa. Sama laulu joka vuosi. Kun tää on joka kerta sama laulu. Oli se ihan mikä tahansa jengi, niin tää on sama laulu. No niin, Toronto Boston. Pelinumero... Mitä tää on? 5. Ohai! Ihan Max Domi ottaa sen aloitusvuoron. Ja hetkonen! On hyvän näköistä mainetta. Ei oo todellista. Siis mitä vittua täällä tapahtuu? Joku 1 kulmapeli, jos menetään kiekkoa ja heti on kiekko omissa. Mitä tapahtuu? Ai! Häkissä! Ollaan se nyt häkissä! Ollaan se vittu tuomari! Siellä on pitkä kiekko pelissä! Joo! Ruvetaan myllää! Niin. Ota siitä! No! Rake vaan! Marsu kyllä kaatuu niin helposti aina. No ihan oikeesti nyt! Domi! Bertuzzi! Nyt! Ei jumalauta! On niin helpon näköistä oikeesti. Mitään järkeä. Oi, mikä ratkaisu taas. Jaha! Jatkoajalla kun tää kärsimys päättyy. Häkissä! Kamo! Vittu hana! Ja yleisö hiljenee. Ala vaan! Yleisö juhlii sitä, että pääsee Espenissä sitten kattoo kotona häviä. Toronto Boston, peli numero 6. Mä katon livenä taas. Ja täällä on kavereita taas messissä tässä alussa. Joo! Ja Marsu maahan! Ja Marsu boksi. Onko Marsu boksi? No se! Mitä se Marsu? Hei! Oi! Jälleen! Oi vittu, nyt oli kyllä niin out of nowhere maali. Joukkueen tähtipelaaja on yhtäkkiä neppimies. Kato! Syötä! Ei vittu! Ylös sieltä Wallin! Apua! Melkein railin katsomaan. Ei se vedä tostakin vittu. Ei! Tarjo! Kiskari! Ja rumpu. Nyli! Pakko tehdä nyt. Come on! Vittu mikä ratkaisu. Kyllä viileästi pöksystä. Risto Game 7. On se. Se on Game 7. Tää on tullut ihan puskista itellekin. Mä oon ollut niinku valmiina häviämään 2 viime peliä. Ja jos tää vuosi olis erilainen. Game 7! Nyt on aika. Mutta Samsonov on maalissa. Volli on loukkaantunut. Mitä ihmettä? Hei! Tuliko jäähy? Tuliko? Come on!
Let's go! Hei! Kaata kyllä helposti. Hei, mitä? Kuka siellä on? Ei oo todellista! Noniin, nice. Mitä siellä taas mennään? Hei! Boksia! No onhan toi nyt boksi! 3. erä. Nyt on sitten do or die. Ei, mitä? Matthews! Mikä syöttää? Come on! Vittu älä! Teenkö ratkeen? Ei! Hei, mitä vittua sä kaadut sinne? Ei vittu! Eteen nyt. Oi Istu vittu alas! miten Ja jatkoaika, miten muutenkaan? Ei tarvitse sanoa sitä kannaletusta. Samsonov! Ei jo! Vasta ratkaisee! Mitä meidän maalivahti tekee? Ihan oikeesti! Miksei Samsonov mene tohon kiekolle? Hän jäätyy. Aika sanattomaksi vetää kyllä. Seuraavaan vuoteen. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Käykää myös tsekkaa mun Extra-kanavaa, mihin mä laitan kaikkea mun extra-kontenttia. Siellä on esimerkiksi mun täysreaktiot joka ikiseen peliin tässä Toronto Boston -sarjassa. Alright, moro!